Joo, hyvää iltaa ja tervetuloa. Hauskaa, että jaksoitte tänne tuon hieman kurjan kevätkeli keskellä vielä tulla. Olisi ollut hauskempaa niin kuin aiheeseen liittyen tietysti, jos meillä olisi joku muutama leskelehti tuolla jo, mutta ehkä ensi viikolla sitten repeää. Toivotaan, niin mulla alkaa olla jo vähän mitta täynnä tätä välikautta. Joo, otsikko tosiaan tuli todettua ja tämän otsikon mä oon erehtynyt antamaan jo kauan sitten ja tietysti usein semmoisessa tilanteessa käy, että se otsikko ei enää vastaakaan sitä, mitä sitten meinataan puhua. Vähän on niin tänäänkin, toivottavasti nyt kukaan ei ole tullut sillä tavalla niin muistilehtiön kanssa, että nyt saa ohjeet, että mistä se aloitetaan se maalaaminen, mihinkä laitetaan sitä vihreitä ja mihinkä sitä punaista. Mä en anna maalausohjeita tietenkään, koska vaikka olenkin taiteilija, niin en ole kyllä maalari. Ja se on ihan sitten minun tavoittamattomissani se asia. Puhun siitä vähän niin kuin vertauskuvasta ja ehkä niin kuin taustaan, että en niinkään sitten lopulta Eckertin taiteesta, vaan sen taustoista, vähän niin kuin laajemmasti, luonnosta ja järjestyksestä kyllä. Mutta kun nämä on asioita, joilla on pitkä historia, niin me päädytään aika etäällekin ja toivon, että mä saan sitten kurottua sieltä aihelmia yhteen, jotka sitten vielä sitten saan mukaan tähän Eckertin työhön. Siihen sisältyy todella paljon, kun hän on hyvin kummallinen taiteilija nykytaiteilijaksi. Taiteessahan niin kuin tiedätte, mikä tahansa tänä päivänä käy. Ei ole oikeastaan niin kuin mitään, mistä ei voisi tehdä taidetta. Mutta että kukat on kuitenkin vähän semmoinen kontroversiaali tai tämmöinen ristiriitoja herättävä aihe nykytaiteen niin kuin hienommalla puolella, koska se on ikään kuin jotenkin vanhanaikaista ja säälittävää. Ja jos joku maalaa kukkia, että jos joku kasaa pökäleitä jonnekin, niin se menee taiteesta nykytaiteena, mutta kukkien maalaaminen tuntuu jotenkin sitten olevankin niin kuin paljon radikaalimpaa nykytaidetta kuin se kaiken maailman riehuminen ja sotkeminen. Mulla ei mitään riehumista ja sotkemista vastaan, älkää käsittäkö väärin. Mutta Eckert on kyllä todella poikkeuksellinen ja hän on vähän jo Islannissa sellainen kansallistaiteilijan asemassa. Pieni maa tietenkin ja pienet piirit, mutta tämä hänen tapansa tehdä nykytaidetta on myös Islannissakin hyvin merkittävä. Ja oikeastaan se on yksi, mun tulkinnan mukaan Eckert on yksi niin kuin radikaaleja islantilaistaiteilijoita ja hän liittyy sillä tavalla niin kuin islantilaiseen avantgarde-perinteeseen hyvin pitkälti ja se on se hänen koulutustaustansakin. Mutta aloitetaan nyt vähän sieltä vielä vähän kauempaa. Mä oon tuntenut Eckertin reilut 20 vuotta. Me ollaan tavattu aikoinaan, asuttiin Englannissa yhtä aikaa ja sieltä juontaa meidän ystävyytemme ja yhteistyömme. Mutta Islanti on yksi mun varhaisia muistikuvia myös sillä tavalla. Mä oon syntynyt 59 ja tämä on mun ensimmäinen muistikuva, mä en muista mitään. Oli ihan pimeetä. Mutta sitten se yksi niitä varhaisia muistikuvia, mitä mä muistan, tapahtui vuonna 63 ja mä muistan televisiosta, näytettiin uutisissa, tosin se ei ollut väreissä silloin. Tällainen luonnonilmiö, joka tapahtui Islannin rannikolla, siellä nimittäin merenalainen tulivuori purkautui ja syntyi tällainen uusi saari, Surtsey. Eli ihan uusi kappale kiveä nousi merestä. Tämä oli valtava tietysti spektaakkeli, mutta myös niin todella kiinnostava tapahtuma, koska ikään kuin todistettiin nyt siinä niin kuin elokuvakameroiden ja uutisselostajien niin kuin läsnä ollessa jotakin niin kuin, ikään kuin maailman syntyä. Syntyy niin kuin puhdas saari, missä ei ole mitään. Ja tämähän on tietenkin luonnontieteilijöille aivan valtava laboratorio. Nyt kerrankin päästään katsomaan, miten luonto tulee paikalle, jossa ei ole mitään. Ja tämä julistettiin heti synnyttyen tämä Surtseyn saari suojelualueeksi, sinne ei saa mennä. Ainoastaan tiedemiehet ja naiset erityisluvalla pääsee säännöllisin välein tarkistamaan, mitä sinne on tullut. Ja tämä tapahtui siis 63, eli tästä on nyt niin kuin reilut 50 vuotta aikaa, ja siitä on hieno aineisto.
kartoitettu, mikä oli ensimmäinen hyönteinen, joka tuli sinne, mikä oli ensimmäinen kasvi, joka tuli sinne. Ja meillä on niin kuin historia tällaiselle pienelle saarelle, joka on ikään kuin pienoiskuva Islannista itsestään. Niin kuin tiedätte, sehän on vulkaanista aluetta ja näiden laavavirtojen laajalti peittämää aluetta. Eli tämä on ikään kuin sellainen mikrolaboratorio ollut, ja se on aika kutkuttavaa olisi päästä sinne. Mä en ole siinä päässyt, vaikka on useasti Islannissa ollut, niin ei ole kyllä tuonne vielä tullut päästyä. Tässä on ilmakuva siitä nyt tänä päivänä tai tässä ajassa, 50 vuotta myöhemmin, ja niin kuin huomaatte, niin täällä vihertää. Eli sille täysin kuolleelle, täysin kyllästämälle laava saarelle on tullut luontoa, sinne on tullut kasvia. Se on keskellä merta, se on tietysti lämmintä ilmavirtaa siitä, että tulee ravinteaineita ja sen tuulen mukana myös pikkuhiljaa kaikenlaista muuta. Myös meri tuo tietysti sieltä kelluu. Tuo punainen piste tuossa on se tutkijoiden rakennus, jossa he sitten majoittuu. Heidän pitää siis ulosteensa esimerkiksi pakata kaikki, ettei sieltä jää mitään tuonne, niin kun joku siemen saattaa sieltä jäädä, sotkee sitten tutkimukset. Eli tällainen paikka, ikään kuin luonnon suurennuslasissa. Ja tällaisia siellä nyt sitten kasvaa jo tänä päivänä näköjään. Eli jotakin pientä matalakasvuista vihreää sinne on asettunut näiden laavatasanteiden keskellä. Ja tämähän on se, mitä Islanti myös itse laajemmalti on. Se on hyvin äkkiseltään katsottuna. Ehkä tietysti joku teistä on ollutkin ja muistaa sen tunteen, kun katsoo ensimmäisen kerran sitä laavakenttää ja tuntuu, että mitä tämä on. Tämä on kaikki samaa, mutta kun on pari päivää, ne alkaa erottua ne värierot. Se ei olekaan samaa. Toiset laavat on pari tuhatta vuotta nuorempia kuin toiset ja siellä on erilaiset kasvustot jo asettunut ja eri kasvit muokanneet sitä. Ja tällä tavalla tämä on tietysti ainutlaatuinen paikka maailmassa, niin kuin tiedämme. Ja kun yritin nyt sitten luentoa varten googlailla, niin löytyyhän sieltä kuvat. Kyllä siellä kasvaa jo ihan näitä meidän kukkasiakin, eli näitä Enkertin maalausten kukkia myös löytyy jo täältä Surtsein saarelta. Että noin 50 vuotta se otti, että luonto valtasi sen ei minkään ja muuttaa sitä pikkuhiljaa kasvualustakseen itselleen sopivaksi. Eli tämä on se luonnonjärjestys, joka tietysti meitä ympäröi ja jonka ehdoillamme myös itsekin ollaan pitkälti elossa. Nyt se on toinen asia kuin se, että mitä on luonnon järjestäminen. Ja nämä on ne kaksi asiaa, jotka tavallaan erottaa ja yhdistää sitten kuitenkin niitä asioita, joita Eckert käsittelee. Toisaalta siis villi luonto ja Islannin luonto ihan poikkeuksellisena esimerkkinä. Toisaalta se, että taide, aina kun se esittää jotakin, se esittää sen jossakin järjestyksessä. Se on joku sopimus, joku sopimuksenvarainen tapa katsoa maailmaa. Ja mä puhun nyt vähän näistä sopimuksista ja niiden historiasta. Eli en nyt vie teitä varsinaisesti luontoretkelle Islantiin, mutta jotakin Islannista kannattaa vielä sanoa. Islannin erikoisuushan on se, että noin laajasti ottaen se on suhteellisen pitkän historian ollut tyhjillään, suhteellisen lyhyen historian ollut ihmisen asuttama. Sinnehän tultiin, niin kuin tiedätte, Norjasta käsin on keskiajalla, jolloin se ihmisen jättämä jälki on suhteellisesti lyhyt verrattuna johonkin muihin paikkoihin maapallolla. Se, mitä sieltä katosi ensimmäisenä, on tietysti puut. Islanti kasvoi puuta ja metsiä, mutta ne käytettiin rakennuksiin polttopuuksi ja pitkälti Islannista tuli. Ja myöhempien tulivuoren purkauksien ansiosta tietysti tuhoutui vielä sitä pintakasvustoa laajasti, eli laavakentät valtas alaa, niin Islantihan on näennäisesti puuton. Ja koska se on ollut merellä, se on ollut myös eristyksissä, siellä on hyvin vähän ollut vieraslajeja. No tämä on ikävä kyllä, nämä kaksi asiaa muuttumassa, että jos tämä voisi olla niin kuin tavallaan sitä Eckertin
Eckertin maalausten kasvustoa, pientä matalakasvustosta, siihen luonnon olosuhteisiin sopeutunutta kasvustoa, niin se, mitä siellä tänä päivänä tapahtuu, on tämän tyyppistä. Lupiini esimerkiksi on vallannut Islannissa laajoja alueita, ja se lopputulos ei välttämättä ole nyt enää kenenkään mieleen. Totta kai minulla lupiinitkin on ihan kivoja kasveja, mutta niin kuin tiedätte, niin sitten kun niitä alkaa olla vähän liikaa, niin siinä ei enää J. Karjalaisen laulut auta. Ja niitä on tuotu aikoinaan itse asiassa tarkoituksella sinne estämään eroosiota. Oli ikään kuin hyvä ajatus joskus, että tämmöinen kasvi, joka levittäytyisi suhteellisen nopeasti, niin pystyisi pitelemään näitä Islannin kukkuloiden rinteiden humusta paikallaan niin, että se ei puhtoutuisi pois eroosion mukana. Eli se on tietysti ongelma myös, että niin kuin näette, tuosta esimerkiksi nyt on lähtenyt valumaan alas, että tuo pintakasvusta ei ole kykennyt sitomaan sitä maata siihen paikalleen, niin joku kuningasajatus oli, että lupiineilla voitaisiin onnistua tässä, mutta siinä onnistuttiin sitten vähän paremmin kuin hyvin, ja se on tietysti levinnyt täysin hallitsemattomasti sinne Islannin luontoon, ja muuttaa sitä maisemaa, muuttaa sitä, mikä on Islannin erityisyys. Toinen asia on se, että Islanti metsittyy myös. Eli tämä metsistä tyhjä maa onkin niin kuin kasvamassa nyt ihan kohtuullisen hyvin metsä. Ilmasto on ollut suotuisa, ilmaston lämpiminen tietysti auttaa tässä asiassa jonkin verran. Siinä on tuotu myös sellaisia puulajikkeita, jotka ei ole alun perin siellä koskaan olleet, jotka on sitten sopeutunut hyvin. Pohjois-Amerikasta tuotu joitakin muita. Ihmiset on tuoneet kesämökeilleen puita, jotka on sitten alkaneet leviämään. Esimerkiksi kesämökithän siellä usein on ihan laavakentällä olevia tönöjä, sitten siinä istutellaan jotakin ympärillä, jos onnistuu. Eli Islanti, jos nyt ajatellaan sitä luontoa, joka on myös osa, hirveän tärkeä osa tietysti niin kuin käsitteenä siellä Eckertin maalausten takana, ei pelkästään nyt vaan ne kasvit itsessään, jotka niistä maalauksista löydetään, vaan niin kuin se, että mikä on Islannin luonto niin kuin laajempana käsitteenä, niin se on aika isossa muutoksessa. Ja Eckert itse asiassa kuuluu semmoiseen puiden vastustusyhdistykseen. Eli Islannissa on tällainen ihan virallinen yhdistys, joka vastustaa puita, koska sillä, että nämä puut leviää sinne, niin tuhoutuu se ainutlaatuinen luonto, joka sinne on syntynyt sen ihmisen toiminnan jäljiltä ja tietysti luonnon itsensä jäljiltä. Eli tämä tämmöinen hyvin niin kuin pieneen, ikään kuin kasvit on kutistuneita. Nehän on samoja kasveja, mitä löydetään myös monet Suomesta, mutta nämä on niin kuin kääpiöityneinä muotoina monet elää siellä, koska se sopeutuu siihen matalaan, ne tuulet ja muut, jotka saattaa olla kovia, niin kasvit painautuu ikään kuin pienempinä maata vasten. Nyt tämä metsittyminen esimerkkinä muuttaa sitä koko asiaa niin rajusti, että tämä yhdistys todellakin pyrkii argumentoimaan sen puolesta, että tämä olisi nyt parempi, kuin jätettäisiin nämä puut pois. Mutta tämähän on kulttuurillisesti määrittyvä määritelmä. Mikäs me nyt ollaan sanomaan, että miten se piti olla, kun siellä aikoinaan tiedetään, että siellä oli puita ja oli metsiä. Että mikä päätös se nyt, että nyt se luonto saakin olla vaan tällainen. Sehän on sopimus myös. Eli se on sopimuksenvarainen käsitys. Se on myös jollakin tavalla esteettinen sopimus. Mielikuva siitä, mikä on niin kuin se kaunis Islanti siinä omassa kummallisuudessaan. Ja tämä tavallaan ei kuulu siihen. Ja voisin kyllä ottaa myös moottorisaha matkaan ensi kerralla ja mennä vähän metsävastustajia. Siis se on ihan kiltti yhdistys, ei ne siellä mitään puita kaatele, mutta se on niin pyrkii ottaa puheeksi tämän asian ja keskustelemaan siitä julkisesti, että mitä tapahtuu. Islantihan on käynyt monia muistakin muutoksia hyvin nopeissa tahdissa läpi, niin kuin muistatte. Vaurastumisen äkkinäisen juppiajan ja sen jälkeisen pankkikriisin romahduksen. Että ei tämä nyt sinänsä Islannissa on totuttu ilmeisesti vauhdikkaisiinkin muutoksiin. Mutta siitä kulttuurisesta rakenteesta ja taustasta ehkä nyt enemmän siitä, miten me katsotaan kasvia ja kukkia, miten me kuvataan niitä ja mikä on tämä historia. Eli siirrytään vähän täältä Islannista pois ja
mennään tämän Eckertin kuvan, tässä on itse asiassa taiteilija itse pyllistelee siellä, tämä on se tavallaan se hänen ihanne maisemansa. Eli tällaisesta Islannista hän pitää, ja täytyy sanoa, että niin minä myös oppinut kyllä näkemään niin kuin tämän erityisen kauneuden tässä puuttomassa ympäristössä. Mutta siirrytään ihan toiseen aikaan ja paikkaan, ja ollaan Keski-Euroopassa renessanssiaikana 1400-luvulla kuvan jälkipainotteena tällaista 1400-luvun kirjan kuvituksesta, kasvikuvasta. Ja tässä lukee Goat's Rue, mulla on niin huono kasvi, ja mä ajattelin, että jos tämä on joku vuohenputki, mutta eipä se ollutkaan, se on nimeltään rohtovuohen herne, tai ainakin Google antoi semmoisen nimen. En tiedä, kasvaako Suomessa, että joku teistä tuntee varmaan kasveja paremmin. No niin kuin nimi kertoo, rohto viittaa, jos sitä on käytetty lääkekasvina, ja ilmeisesti sillä on tietysti sellaisia vaikutuksia. No tämä on yksi osa sitä tietysti, että miten kasveja ajatellaan. Niillä on funktio, niillä on joku merkitys, ne ei olekaan niin kuin siellä koristeina sinänsä, vaan ne onkin, niiden niin kuin symboliikka liittyy myös niin kuin lääketieteen syntyyn, lääketieteen historiaan, myytteihin siitä, mitkä kasvit ovat, niin kuin mitäkin edustavat. Usein ne myytit tietysti saattaa olla jonkun tarinan muodossa. Tai jos ajatellaan Kiinassa, miksi ginseng on merkittävää, niin se saattaa olla, että se juurakko saattaa olla ihmisen muotoinen tai niin poispäin. Tämä ei olekaan niin yksittäin selvä asia, että mikä se kasvi on, mikä se kukkanen nyt on. Siihen liittyy useita kerrostumia, joissa me ollaan tekemisissä kertomusten, kuvitelmien, symboliikan ja jonkinlaisen käytännön tiedon kanssa myös. Mutta se, mikä mua kiinnostaa tässä kuvassa, on tietysti se, että tämä kasvi on ikään kuin suorakaiteistettu. Se on pakattu tällaiseen niin kuin säännölliseen muotoon, mikä on tietysti aika lailla vastoin kaikkea sitä, mitä me tiedetään kasveista luonnossa. Eihän ne kasva siellä neliöinä tai kuutioina tai suorakaiteina, vaan vähän miten sattuu. Tai niin kuin niille on sopivinta. Eli tämä ajatus, että ihminen asettaa luonnon ikään kuin tämmöiseen tiettyyn raamiin, on tässä jotenkin hyvin keskeinen. Ja tämähän on se perintö sitten, teistä on varmaan, veikkaan, aika moni on kerännyt kasveja joskus nuorempana kouluaikana vielä ja prässäillyt niitä. Ja se paperihan oli aina määrätyn kokoinen, mikä siinä kasviokansioon oli, ja siihen se piti laittaa niin, että siitä saadaan ikään kuin ne olennaiset asiat koko kasvista näkyviin, juurta ja kukkaa ja lehtiä ja niin poispäin. Eli se on ihan sitä samaa ikään kuin raamiin asettamista, jossa me katsotaan luontoa niin kuin tietyn kehyksen kautta. Ja tämä usein tapahtuu meille huomaamaan, että me ikään kuin hyväksytään tämä lähtökohdaksi annettuna. Tässä on toinen esimerkki, tämmöinen ohdake samasta 1400-luvun kasvikirjasta, jossa niin kuin tämmöinen kaavamaisuus on siis se idea. Siellä on tietoa siitä kasvista. Kyllä me tunnistetaan kaikki tämä ohdakkeeksi varmaan, vaikka ei katsottaisi tuota nimeäkään, että siinä on tuttuja asioita. Mutta silti se on esitetty jonkun skeeman kautta, joka on tämmöinen hyvin kaavamainen. Esimerkiksi se, että kasvien koot tässä kirjassa, kaikki kasvit esitetään samankokoisina, puut ja joku pienet, ne ikään kuin skaalataan samaan ruudukkoon. Ja tämä on semmoista niin kuin jonkinlaista esirationaalista ajattelua tietenkin. Tässä on, niin kuin, haetaan jo systematiikkaa, mutta ei oikein tiedetä, mitä se voisi olla, muuta kuin että pakataan ne nyt tähän samaan. No toisaalta voihan olla sitä, että sillä painajalla oli vain tietyn kokoisia laattoja ja papereita käytettävissään, että sen piti, oli miten oli, niin se kuva pitää siihen saada mahtumaan. Mutta kun se ajatus menee meidän sisään, meidän käsitteisiin ja kuvitteluun, ajatteluun, niin se tietysti muokkaa sitä tapaa, jolla me aletaan katsoa myös asioita. Se ei ole pelkästään, niin kuin, pelkästään satunnainen
kaava. Siitä tulee se lähtökohta. Ja se on iso murros sitten murtaa tämä asia. Mitä jos mä näkisinkin asiat ihan niin kuin ne oikeasti on ja kuvaisin ne niin kuin ne on. Se ei olekaan ihan itsestään selvää. Jos me olisi aikaa ja aineistoa, niin mehän voitaisiin mennä läpi kukkien ja kasvien kuvaamisen historiaa taaksepäin hyvin paljon pidemmällekin tietysti. Me löydetään egyptiläisistä haudoista varmasti jotakin kasviaiheita, varmasti Pompejin seinämaalauksista, keskiaikaisista kirjankuvituksista kyllä moniakin. Ja tullaan tähän renessanssiaikaan. Mutta tässä tapahtuu se murros kyllä, joka mun mielestä on se olennainen, että sieltä tulee sitten niitä katseita, jossa puretaan tämä ikään kuin koristeellinen ja johonkin tiettyyn tilaan pakattu, oli se nyt sitten joku keskiaikaisen käsikirjoituksen kirjainvinjetti, johon on maalailtu jotain koristeita tai tällainen. Eli tulee se katse, joka pysähtyykin oikeasti siihen luonnon ääreen ja käyttää aikaa niin kuin todella tarkkailuun. Ja tämä on iso hyppäys. Tämä on Albrecht Dürerin akvarellimaalaus. Joku Leonardo da Vinci saattaisi tietysti olla aivan yhtä hyvä esimerkki niin kuin todella tarkasta luonnon havainnoista luonnon ehdoilla. Nyt ei enää niin kuin ihmisen ehdoilla tai osittain ainakin. Onhan tässäkin täällä niin kuin huomaat, että tämä on laitettu suorakaiteen sisään piirretty oikein viivat ympärille, mutta nyt siitä kasvia ei olekaan niin kuin väännelty ja käännelty tai itseään suorakaitestettu, vaan se on niin kuin ikään kuin rajattu katseelle ja annettu sen kasvin muotojen olla niin kuin ne on. Tai ainakin minun silmäni ihan riittävän uskottavasti, jotta se näyttää. Eli tämä on iso muutos, koska nyt taiteilijasta tulee luonnontutkija sanan oikeassa merkityksessä, koska oikeastaan muita luonnontutkijoita ei vielä ole. Pitää muistaa, että ollaan nyt vasta niin kuin moderni tai esimoderni luonnontieteen niin kuin juurilla. Teleskooppi keksitään, mikroskooppi keksitään, nämä avaa niin kuin ihan uudenlaisia näkymiä luontoon. Se kaava ja kaavio, jossa oli se sitten tähdet tai oli se kasvit tai oli se kalat tai merenhirviöt, niin ne alkaa muuttua, koska niin kuin havainnot tuokin toisenlaista tietoa ja taiteilijat on ihan etujoukossa niiden havaintojen todistajina. Ja itse asiassa tieteen tekemisen ja taiteen tekemisen koulutuspohja on hyvin pitkälti sama renessanssiaikana. Meillä on siellä ihan aikansa parhaita matemaatikkoja taiteilijoissa, joku Piero della Francesca esimerkiksi. Ja tietysti tällaisia todella tarkkasilmäisiä, hitaita, huolellisia tekijöitä, niin kuin Dürer ja Leonardo, jotka käyttää niin kuin paljon aikaa siihen luonnon tutkimukseen. Ja tämä on tietysti se niin kuin hieno hetki, jos ajatellaan, että taide ja tiede on yhtä ja samaa. Että tässä voisi olla se ikään kuin se kaivattu, nyt usein tänä päivänäkin kaivattu yhteys niin kuin humanistisen ja niin kuin niin sanottujen kovien tieteiden välillä. Se linkki, että se kaikki olisi mahdollista pitää yhdessä. No se on romanttinen ajatus, se elää vielä sinne saksalaiseen romantiikkaan asti, sen jälkeen tiede menee omia latujaan ja taide jää sitten omille laduilleen, mutta tämä on hyvin merkittävä. Et varmaan niin kuin tämän parempia kuvauksia ei ollut olemassa. Useat taiteilijat teki myös sitten myöhemmin kirjoihin tarvittavat painolaatat ja muut ihan itse, siis Dürer oli aikansa parhaita myös käsityöläisenä kaivertajana. Joten tämä on kyllä asia, jota ei voi liikaa painottaa. Mutta se ei tietenkään muuttanut koko kuvioa, koska on hyvin sitkeässä myös toisenlaisia käsityksiä siitä, miten luonto on tai miten sen tulisi olla. Ja ei me tarvitse mennä kuin 100 vuotta Dürerista eteenpäin, niin yksi keskeinen eurooppalaisen kulttuurin muoto on tällainen barokki, puutarha, matemaattinen puutarha, jossa niin kuin näette, täällä on kyllä kasveja, mutta kaikki on järjestetty ikään kuin tämmöisen suuremman kosmisen skeeman mukaan.
Ja tämä on todellakin ikään kuin järjestystä nyt luonto, jos ei se muuten tottele, niin se pistetään nyt tähän suureen järjestykseen. Ja tämä on niin kuin se ihmisen sitten tietysti nähdä hallitsija yläluokan puistoja, ja siellä tavallinen väki tallustele. Tämä on ikään kuin se aurinkojumalan perspektiivi maailmaan myös. Jos ajatellaan niin kuin Versailles puisto, nämä ei ole Versaista nämä kuvat, mutta Versailles puistohan on se tyypillinen aurinkokuninkaan Ludwig 14 aikainen puisto, jossa on aurinko ja hallitsija ikään kuin keskipisteenä ja sitten nämä isot näkymät, säännölliset geometriset näkymät on sitten se maailmanjärjestys. No, tämä pohjaa oman aikaisen filosofiaan myös tietysti. Maailma ymmärrettiin lähtökohtaisesti matemaattiseksi ja ollaan niin kuin toisen murroksen edessä, jos se renessanssiaika niin kuin löytää, paitsi että se löytää ihmisen niin kuin omana tutkimuskohteena, niin se löytää myös luonnon tutkimuskohtaa, niin tämä renessanssin jälkeinen barokki on siinä murroksessa, jossa matematiikka alkaa pullahtaa nyt tästä kaavasta ulos. Tämähän on tavallaan niin kuin geometriaa. Ja kun kuluu vähän aikaa, niin geometria muuttuukin viivoista ja linjoista. Siirrytäänkin suoraan niin kuin kirjaimiin ja merkkeihin. Eli Descartes rakentaa analyyttisen geometrian, eli se, jossa mulla loppuu matematiikan ymmärrys koulussa. Eli kaavat lasketaankin ilman niin kuin piirtämistä. Otetaan siis piirtäminen pois geometriasta ja muutetaan se tämmöiseksi laskennalliseksi yhtälöiksi. Ja sehän on sama kuin otetaan taide pois. En tarkoita, etteikö matematiikka pysyisi yhtä kauniina tavallaan niin kuin sisäisesti, mutta että siitä otetaan se taiteilijan osuus pois. Ei tarvita enää piirtäjää, jotta me kuvattaisiin maailmaa, koska me voidaan laskea se kaavoina. No, sivujuonne. Mennään vähän ehkä nyt ohi Eckertistä jo, mutta kulttuurihistoriahan on juuri tällaista. Päädytään vähän muualle kuin oli tarkoitus. Palataan sinne lähemmäs luontoa, koska tietysti tämä vastareaktio, jos tämä nyt oli yhdenlainen synteesi maailmanselityksenä, jossa maanpäällinen valta ja järjestys ja ikään kuin kosminen valta ja järjestys on samassa kuvassa. Tähän ajateltiin, että sama matematiikka pätee tässä ja tuolla. Niin tämä kun murtuu, eli se piirtäminen otetaan tästä pois ja matematiikka lähtee ihan omille poluilleen, niin jää taas tilaa niin kun pohtii sitä luontoa nyt vähän muussakin kontekstissa. Ja tavallaan se sieltä renessanssista kummunut kiinnostus siihen luonnon kuvaamiseen saa niin kun uuden tavan. Tämä on aika iso suurennus nyt kuvasta, joka on piirretty vuonna 1732. Piirtäjä oli ruotsalainen ylioppilas, joka kulki tuosta Pohjanlahden ympäri ja tuonne Lappiin ja tuli itse asiassa tästä aika läheltä Poria takaisinpäin sitten. Meniköhän se tuosta Ulvilan kohdilta? Olisiko mennyt siitä? Kyllä se siinä päiväkirjassa kertoo, mutta eipä sillä paljon kerrottava enää tästä seudusta ole. Se on jo matka väsynyt ja yrittää päästä nopeasti Turkuun ja rahat on loppu ja niin poispäin, kun sillä on mennyt koko kesä siellä Lapissa. Eli tämä on yksi luonnontieteen historian tämmöisiä kuuluisia tutkimusmatkoja. Carl Linnaeen, tai silloin oli Carolus Linnaeus hänen nimensä, häntä ei ollut vielä aateloitu von Linne, hänestä tuli sitten paljon myöhemmin. Linnaeus oli siis tämmöinen nuori, aika pitkälti itse oppinut luonnontieteilijä, joka teki matkan Lappiin, kasvitieteellisen tutkimusmatkan, tosi kaikkea muutakin hän pisti merkille siinä matkalla. Ja nämä Linnaeen piirustukset hänen matkapäiväkirjassaan on minusta erittäin sympaattisia. Linnaeen ei todellakaan saanut mitään taiteellista koulutusta. Hän on aika onneton piirtäjä. Hänen muutenkin koulutuksesta pohjansa oli vähän heikko, siis tuona aikana hän yliopisto-opiskelijan peruskoulutuksen kuului miekkailu ja tanssiminen ja ranskan kieli ja piirtäminenkin. Mun tietääkseni Linne ei olisi osannut mitään näistä.
Hän ei osannut ranskaa eikä paljon tainnut osannut tanssiakaan. Ja piirtäjänä tosiaan aika kotikutoinen, mutta se tekee näistä kauhean viehättäviä. Ne on hyvin pieniä luonnollisissa koossa nämä piirrokset. Ja nämä on ne hänen muistiinpanonsa sieltä, tai osa siitä hänen muistiinpanoistaan sitten sieltä Lapin matkalta. Ja tästä syntyy nyt sitten sankaritarina vähän myöhemmin, josta hänestä tuleekin se luonnontieteen, kasvitieteen isä. Ei niinkään, että hän löytäisi hirveän määrä uusia lajeja, kyllähän niitä Lapistakin jonkun löytää, jota ei aiemmin tunnettu. Mutta hän keksii tämän järjestämisen tavan. Hän keksii ne nimet, joita piti kirjoittaa sinne kasvioon sitten niille kerätyille kasveille. Eli se kaksiosaiset latinankieliset nimet, jossa on suku ja sitten se tarkentava määrin. Se on se hänen niin kuin oivalluksensa, joka mullistaa sitten järjestämisen tavan ja mahdollistaa ikään kuin nyt sen suuren kokonaiskuvan rakentamisen, jonka varassa mekin edelleen jollakin tavalla eletään. Eli ajatellaan luontoa ikään kuin sukuina ja perheinä ja heimoina ja näin poispäin. Voihan se olla, että niin ne onkin. No, tiedätte tietysti, miten Linne sen määrittelynsä keksii myös sitten näistä kasvien sukuelimistä. Meidän ei tarvitse tässä siihen mennä. Eli Linne, jos nyt yritän pitää tätä ajatusta tästä niin kuin villistä luonnosta ja sen suhdesta taas tähän, että ihmisen tapaa järjestää luontoa. Että jos se oli se 1400-luvun kasvikuvat pakattiin ikään kuin siihen formaattiin, barokin aikana luontoa yritettiin pakata ihmisen järjestämään matemaattiseen puutarhaan, niin Linne pääsee vapaaksi nyt siitä muodosta, siitä ulkoisesta muodosta, mutta hän tuo niin kuin toisen ruudukon siihen, ja se on tämmöinen käsitteellinen ruudukko, eli tämä kasvien sukujen järjestäminen. Eli siirrytään ikään kuin nyt taas vähän niin kuin sen näkymättömälle puolelle siinä, että se ruudukko, joka on tämmöinen ihmiskunnan, ainakin länsimaisen ihmiskunnan yksi keskeisiä päähänpinttymiä, niin se pysyy nyt se ruudukko siellä, mutta se on vähän niin kuin piilossa. No se, että Linne ei osannut todellakaan itse kauhean hyvin piirtää, ei ollut kauhean este, koska siinä vaiheessa oli sitten kehittynyt jo Dürerin ja muiden jäljissä ihan tällainen ammattimainen koulukunnat, jotka osasivat esittää luonnontieteellisiä kuvia huolellisemmin. Linne toi toki kasvinäytteitä paikan päältä sitten, joita tutkimalla sitten nämä piirtäjät ja muut saivat näistä hänen muistiinpanoistaan vähän paremman näköisiä. Eli kun hän julkaisee sitten yhden tämän kuuluisan Flora Lapponica-kirjansa 1737, Lapin kasvio, joka oli hänen näitä tieteellisen läpimurtonsa keskeisiä teoksia, niin siinä kuvat on sitten jo ihan tällaisia laadukkaita eurooppalaisia ja myös hyvin selkeitä, että me pystytään tästä tietysti tänä päivänäkin tunnistamaan nämä hänen keräämänsä eksoottiset Lapin kasvit. Eli hän tavallaan niin kuin eksotisoi tämän pohjoisen myös. Se oli se hänen niin kuin valttikorttinsa, jolla hän pääsi niin kuin tieteen maailmaan osaamatta sitä ranskaa ja osaamatta niitä erityisempiä tapoja. Hän tankkasi latinaa siellä sitten ulkomailla, koululatinallaan kommunikoi. Mutta hän eksotisoi tämän pohjoisen. Hän pystyi niin kuin sillä, tämä oli kuitenkin aika tuntematonta aluetta vielä. Harva kävi täällä asti tai tästä pohjoisempana, ja sen takia Linnellä oli tämä valttikortti kädessään, että hän tuli täältä jostakin kummalliselta paikalta, missä kukaan muu ei ole käynyt ikään kuin. Eli tämä tästä niin kuin luonnontieteellisestä taustasta oikeastaan, koska Linneestä sitten tietysti me ollaan jo käytännössä tässä päivässä, meidän käsitys luonnosta ikään kuin järjestyksenä ei ole valtavasti muuttunut, vaikka se onkin tietysti rikastunut ja monimutkaistunut, niin ja ehkä painottuu tänä päivänä enemmän johonkin ekologiseen ymmärtämiseen kuin yksittäisten lajien ymmärtämiseen, mutta että
vieläkin tehdään tietysti löytöjä, niin kuin tiedätte, löydetään tieteelle uusia lajeja, joku sittiäinen jostain löytyy tai jostain löytyy joku uusi apinakin ja kaikille niille annetaan nimi edelleen Linnaean järjestelmän mukaisesti sitten. Mutta me nyt ollaan kuitenkin puhe taiteesta ja taiteen tavasta katsoa, niin mä kai voi hyllystä tuota tietysti asianmukaisen oppaan, eli vähän samoihin aikoihin, kun se Surtsein saari putkahti sieltä merestä Islannin rannikolla, niin Suomessa julkaistiin tämmöistä pientä taidekirjastoa, jota mä sitten myöhemmin, eli joskus 60-luvun, ehkä 60-luvun puolella, jos sitten myöhemmin innostui, että mäpä kerään ne kaikki, koska meillä oli niitä joitakin kotona. Ja tämä oli sitten viimeinen, jonka mä ostin itse asiassa, oli tämä kukka-asetelma, koska se vähiten houkutteli kyllä nyt jostain syystä minua. Mutta täydellisyyden vuoksi pitihän se saada siihen kokoelmaani. Suurten mestareiden kukka-asetelmia ja ajatus on tietysti, niin kuin sanoisin alussa, että taiteen kentässä tämä on jotenkin marginalisoitunut alue. Ja siinä on monia syitä varmasti, mutta se ei tarkoita, etteikö sillä olisi todella merkittävä historia, niin kuin tämäkin pieni kirjainen todistaa. Kukilla on ihan oma kulttuurihistoriansa, se olisi ihan valtava aihe mennä läpi sitä. Jos ajatellaan nyt yksi yhteinen kohta, mikä löytyy taiteelle ja kukkasille, niin se voisi olla jotakin tulppaanin kaltaista. Tulppaani nimenomaan hollantilaisena, tyypillisesti hollantilaisena artikkelina ja Hollanti taas maalaustaiteen hyvin keskeisenä maana. Ja usein jopa se tulppaanikauppa ja se maalaustaide kehittyy samoihin aikoihin, eli se Hollannin vaurastumisen aikana. Hollantia oli siirtomaavalta ja maailmanvalta. Niitä kukkia, eksoottisia kasveja tuotiin eri puolilta maailmaa. Ja se tulppaanin magia myös taiteen kohdalla näkyy islamilaisella puolella. Turkissa esimerkiksi, jossa tulppaanit hyvin arvostettuja, niin siellä on aivan valtava hieno maalausperinne niiden tulppaanien kuvaamiseksi. Ja ne on usein aivan uskomattomia miniatyyrimaalauksia. Eli tässä suhteessa niin kun taiteella ja kukalla toki on niin kuin valtavasti kosketuspintaa, ne ei ole mitenkään satunnaisia aiheita. Tänä päivänä se on vähän toisin. Tässä on muutama haalea kuva tuosta äskeisestä pienestä kirjasta ihan esimerkkinä. Haaleus johtuu tosiaan se kirjan painotyöstä, joka ei nyt ihan vastaa tämän päivän standardeja ehkä. Tässä on tällainen 1600-luvun hollantilaismaalaus, joka kuvastaa sitä, mä en tunne kukkia nyt sillä tavalla, että voisin mennä nyt sanomaan, että mitä kaikkea tässä on tai mistä tämä kaikki on peräisin, mutta mä oletan, että siinä on myös sellaisia lajeja, jotka nimenomaan tuotu jostakin muualta merten takaa. Ja sillä tavalla, siis oikeastaan samalla tavalla kuin se lupiinikin on tuotu se eksotiikan nälkä kaiken, niin se oli tietysti kosketti myös kukkasia, tuotiin siemeninä laivoissa merten takaa sitten. Tämä on myös varmasti omanlaistaan symboliikka, joka ei mulle ainakaan enää aukea. Edellyttäisi myös näiden kukkien niin kuin merkityksen tuntemista. Mehän edelleenkin niin kuin käyttäydytään tietyllä tavalla, tiettyjä kukkia annetaan. Tietyt kukat kuuluu tiettyyn yhteyteen, mutta ei johonkin toiseen yhteyteen. Esimerkiksi ylioppilaalle on hyvä antaa ruusuja, mutta ei ehkä, mitäs nyt ei annettaisi. No ei kalloja ainakaan, niin. Ja taas neilikat kuuluu johonkin toiseen asiaan, ehkä paremmin pääsiäisenä nyt sitten jotakin pääsiäisen väristä sitten kaiketi. Narsisseja. Eli kyllä meilläkin vielä on niinku kaikuja ja sitä kukkien symboliikasta, mutta se on aikaan ollut hyvinkin tarkkaa. Esimerkiksi juuri niinku on ollut tämmöinen ikään kuin kukkien kieli, mikä on niinku jokun kukan merkitys ja miten sillä voi ikään kuin viestittää toiselle
asioita. Tässä saattaa olla hyvinkin paljon senkin tyyppisiä ikään kuin tarinallista puolta, jota me ei enää osata lukea, tai minä siis en ainakaan. Mutta tämä ajatus muuttuu tietysti siinä vaiheessa, kun lähdetään maalaustaiteen, lähestytään niin kuin tätä aikaa ja lähestytään niin kuin sitä noin 100 vuoden tai reilun 100 vuoden takaa, jolloin niin kuin maalaustaide tietysti muuttuu hyvin radikaalisti. Ja se yksi keskeinen syy on tietysti valokuvauksen keksiminen. Valokuvaushan poistaa hyvin paljon sellaisia tarpeita, jotka oli annettu aiemmin taiteen tehtäväksi. Se vapauttaa taidetta ikään kuin niistä dokumentaarisista velvoitteista hyvin paljon. Silloin kun valokuvaus keksittiin, yksi argumentti valokuvan tulevaisuudesta oli, että se saattaa tarjota suuria palveluksia arkeologialle esimerkiksi. Voidaan kuvata niitä kaivauskuoppia sen sijaan, että kaikki täytyy piirtää käsin. Niin kuin hidasta ja tällaista puuhaa. No valokuvaukselle nyt on keksitty sitten muutakin käyttöä, niin kuin tiedätte, niin kuin sielläkin joku jo kuvaa, ikään kuin minä olisin arkeologinen kohde. Mutta kun se vapautti se valokuvaus ikään kuin maalaustaidetta muihin asioihin, niin se maalaus kiinnostui siitä maalaamisesta itsestään. Tämähän on se yleinen niin kuin modernin maalaamisen synnyn juju, että jos meidän ei tarvitse enää nyt pohtia sitä esittävyyttä niin prikulleen, niin me voidaan niin kuin pohtia, että mitä mä voin tehdä sillä maalilla ja siveltimellä ja sillä kankaalla. Tämä on Vincent van Hohin kukka-asetelma, niin kuin näette, jotakin vaaleita ruusuja kenties, mutta tässä nyt ei enää ole niin kuin tavallaan kyse enää varsinaisesti sen kukkasen esittämistä. Tämä on oma genrensä, näitä tehdään, koska nämä meni kaupaksi. Nämä oli tietysti helpompia myydä kuin joku hankalampi aihe, kenties. Varmaan, no niin kuin tiedätte, Van Gogh ei myynyt elinaikana edes näitä. Että ei hänellä tuuri käynyt edes sitten kukkamaalaustensa kanssakaan. Mutta jos ajatellaan tätä nyt, mistä tässä on niin kuin enemmän kyse, niin tässä on niin kuin rytmistä ja joistakin sellaisista asioista, eli tämä niin kuin kasvin fysiologia ei ole pääasia tai sellainen, tai tämä on tekosyy ikään kuin maalaamiselle, koska hän niin kuin saattoi maalata jonkun huoneen ja tuolin aivan yhtä hyvin tai jonkun pellon pientareen tai tähti taivaan. Tämä kukkainen ei sinänsä niin kuin sisällä varmaan erityistä viestiä muuta kuin se valtavan vimman maalata nyt jollakin tavalla, joka on tuloillaan. Ja tämä näkyy jo tässä kuvassa vähän epäselvästi, mitenkin niin kuin täällä esimerkiksi niin kuin tämä maalin käsittely murtuu jo ihan tuommoiseksi massaksi. Siellä ei enää niin kuin siveltimen vedot ole enää tavallaan millään tavalla sitä kuvan informaatiota lisääviä asioita tai sitä painottavaa. Ne on niin kuin asia itsessään. Se on sitä, se ilmasullinen, niin kun tuntee melkein tässä kohti, kuinka se puristus siitä siveltimestä niin jo kovenee ja nyt niin mennään eikä meinata. Eli mä ajan takaa nyt, että tämä kukan historia maalaustaiteessa alkaa niin tässä tulla osaksi maalaustaidetta itseään. Nyt siis, että nyt me ei kuvata enää kukkasia, vaan se käy maalaamisen tekosyyksi ihan yhtä hyvin kuin joku muukin. Maalaaminen on suurimmaksi osaksi, se on vain tekosyyn keksimistä. Mun teesi ei-maalarina ainakin on juuri se, että se on jonkinlainen sijaistoiminto. Kandinsky, suuri moderni, 1900-luvun modernisti, puhui siitä, että kun hän menee työhuoneelle, niin kun hän haistaa tärpätin ja maalien tuoksu, niin se ikään kuin velvoittaa hänet työskentelemään. Se on tämmöinen niin kuin kemiallinen reaktio, pikemminkin kuin älyllinen reaktio. Se on tämmöinen, siirrytään jokin primääritasolle. No se, ehkä se kukkien huono maine on jotakin tätä sitten. Tämä on erittäin hienon taiteilijan Odilon Redonin tekemä maalaus. Odilon Redon on sellainen
niin kuin 1800-luvun lopun, 1900-luvun alun symbolistitaiteilija, jolla on hyvin omaperäinen, outo taiteellinen tuotanto, äärimmäisen hieno taiteilija, mutta mun silmissä tämä on nyt kyllä niin kuin epätoivoinen yritys niin kuin tienata vuokrarahat niin kuin nopeasti. Ja ehkä tässä on niin kuin se, lähestytään sitä, mitä niin kuin usein sitten tietysti vähättelevässä mielessä nimitetään toritaiteeksi. Eli se, että kukaista aiheena, kun se aihe ikään kuin kuolee, sen merkitykset kuolee pois ja se maalaaminen itsessään kiinnostaa sitten niitä maalareita jollakin muulla tavalla, niin se kukat jää ikään kuin siihen koristeesineen rooliin. Ja tietysti tämä teos sopisi niin kuin seinälle koristetauluksi ikään kuin tyyppinä sellaisesta. Tämähän on vielä niin kuin äärimmäisen jotenkin, kaikki on keskellä, mikään ei niin kuin ole taatusti vinksallaan, mitään ei. Että siinä on jotakin sellaista, se on jo niin keskitetty, että se alkaa jo vähän niin kuin muuttua kummalliseksi. Että ehkäpä se onkin taidetta. Mutta tämä on ehkä osa sitä, tämä on siis edelleen sitä samassa kirjassa suurten mestareiden kukka-asetelmia, eli en voi kyseenalaista, etteikö kyseessä olisi suuri mestari, mutta ehkä nyt ei todellakaan hänen vahvin alueensa. Ja tämä dilemmahan tietysti kasvaa vaan 1900-luvun mittaan, jos taiteen niin kuin etujoukko menee jossakin muualla abstraktiin ilmaisuun päin tai johonkin muuhun, niin tietysti tämä kukkaset jää ikään kuin siihen sitten sunnuntai-maalareiden huoleksi. Ja siihen, se paluu siihen aiheeseen on kestänyt hyvin kauan. Tänä päivänä se ei ehkä ole niin kummallista juuri sen takia, että se on muuttunut niin radikaaliksi valinnaksi aiheena, että se tekosyynä, radikaalimpi tekosyy maalata kuin joku toinen. Tuo on nyt ilmiselvästi radikaalimpaa maalata kukkasia kuin neliöitä, vaikka se 100 vuotta sitten oli juuri toisinpäin. No jos ajatellaan nyt sitten vielä, päästään pikkuhiljaa tuonne Eckertin suuntaan, niin alussa totesin, että minun silmissä hän on nimenomaan avantgarde-taiteilija ja silloin tietysti täytyy katsoa vähän, että mikä on se kasvualusta, josta hän osittain tulee. Tai siis tahtomattaankin tulee, koska me ollaan synnytään johonkin kulttuuriympäristöön ja aikakauteen, jonka toimintamallit, ne raamit, ne skeemat on tietynlaisia. Ja tämähän on Jackson Pollockin maalaus Syysrytmejä, yksi hänen kuuluisimpia töitään ja siis ihminen, joka keksii tämmöisen maalin ripottelun tekniikan ja sitten 40-luvulla, 50-luvun puolella sitten Yhdysvalloissa nousee kuuluisuuteen. Tämähän on melko iso taulu, ehkä niin kuin tämän valkokankaan kokoinen on luonnossa ehkä. Se tuntuu nyt tänä päivänä niin kuin helpolta oivallukselta tietenkin, että no näinhän tätähän voi tehdä kuka tahansa, mutta otti sen aika kauan se keksiä sitten kuitenkin. Että joku sen sitten tekee. Sen jälkeen, kun sen on joku tehnyt, sen jälkeen se näyttää helpolta. Mutta se idea, mä en nyt ole mikään suuri Pollockin ihailija sinällään, mutta se mikä tässä mua kiinnostaa, on tietysti, että tämä on ensinnäkin siis hyvin fyysinen työ, koska hän maalasi ne sillä, että työt oli lattialla ja hän liikkui siinä ympärillä. Siinä on hyvin semmoinen tanssillinen elementti, kun hän pyörii siinä sen maalauksen ympärillä ja semmoisilla tikuilla roiskii sitä maalia. Ja, eli se tulee se liike. Mutta sitten toinen asia, mikä siinä kiinnostaa mua, on tämä ikään kuin ajatus, että tämä olisikin luonnonkuva. Tämä olisi niin kuin luonnonkuvan paluu jollakin tavalla. Jos ajatellaan sitä modernismihistoriaa, nyt näitä neliöitä ja muita, niin tämähän rikkoo sitä vastaan ja tuo nyt jonkin niin kuin orgaanisen elementin. Ei mitään nyt raameja, ei mitään niin kuin suorakaiden muotoja muuta kuin tietysti se kankaan tai tämän maalauspohjan oma muoto. Mutta kaikki muu olisi ikään kuin
jonkinlaista virtaavaa rytmiä. Ja tämä ajatus niin kuin luonnosta tällä tavalla nähtynä on ihan olennainen mun mielestä, jotta me ymmärretään myös sitten tavallaan kaikkea sen jälkeen tulevaa luonnonkuvaa. Paul Klee, vähän aiemmin elänyt taidemaalari, siis 20-luvulla aika pitkälti vaikuttanut modernistimaalari, sanoi, että taide on luonnon muunneltu kuva. Ja minusta se pätee juuri tämän tyyppiseen maalaukseen erittäin olennaisesti. Se on jollakin tavalla luonnon kuva, mutta muunneltu niin, että se vaatii meitä. Jos ajatellaan, tietysti voidaan mennä siihenkin, että luetaan tätä niin kuin nimen kautta syysrytmejä. Okei, siinä on tämmöisiä vähän syksyisiä värejä, kenties kävellään metsässä, siellä on pudonnut lehtiä ja muuta. Ja mikäpä ettei niinkin. Mutta ehkä se luonto onkin se tapa, jolla siihen on tultu, siihen maalaamisen toimintaan, siihen fyysisyyteen. Se luonto onkin niin kuin meissä, meidän katseessamme tämän toiminnan kautta. Tässä on toinen maalari jo samaan aikaan Pollockin kanssa vaikuttanut, mutta hyvin paljon pidemmän uran tehnyt Helen Frankenthaler. Tämä on itse asiassa 81 vuonna maalattu taulu, jolloin hän oli jo hyvin arvostettu jo iäkkäämpi taidemaalari. Yksi harvoja naisia itse asiassa tässä, tai merkittävimpiä naistaiteilijoita tässä amerikkalaisessa niin kuin sodanjälkeisessä maalaustaiteessa, jossa nimenomaan kasvatettiin maalausten kokoa. Se oli irtaantuinen myös siitä eurooppalaisesta perinteestä, jos nyt ajatellaan, että meillä oli tämmöisiä jossakin vaiheessa nyt karikoituna, nyt, siis seinätauluja, kodin, porvariskodin seinälle, niin tämä Pollockin irtiotto on ei paitsi niin kuin tekniikka ja ikään kuin epäaihe, niin se on myös koko. Suurennetaan tämä niin isoksi, että tarvii olla Peggy Guggenheim vähintään, että tämä mahtuu sulle kotiin. Ja sama pätee tietysti näihin Frankenthalerin maalauksiin, tosin tämä nyt ei välttämättä liene niitä kaikkein suurimpia hänen töistään. Ei myöskään kyllä paras, mutta mä ajattelin, että tämä sopii tähän yhteyteen sen takia, että tässä voitaisiin nyt ajatella tämä myös maisemallisena. Että jos niin kuin minun kaltainen ihminen niin kuin kerran kävikin itse asiassa, kun oli Lapissa retkellä ja oli vielä itse asiassa asian sopivasti, oli luontoretki. Minun piti ottaa valokuvia siis Lapissa tuntureilla kasveista. Mä olin niin kuin Tampereen luonnontieteellisen yhdistyksen retkellä valokuvaajana. Mutta sitten siinä jossakin tohinassa putosi silmälasit koskeen. Ja nehän meni tietysti sen siljen tien, eikä mulla ollut sitten niin kuin silmälasia toisia varalla. Niin mä olin koko retken siellä sitten ilman silmälasia ja otin niitä kuvia. Ja niistä tuli niin kuin tällaisia. Eli siellä näkyy väriläiskiä, mutta kaikki on ihan epätarkkoja. Eikä niistä nyt, ei muista sen jälkeen koskaan pyydetty enää kasvitieteellisen yhdistyksen retkille mukaan ollenkaan. Tulivat aika vihaisia. Eli ajatus nyt, että tietysti miksei tämäkin voi olla luontonäkymä, joka abstrahoituu ikään kuin erilaisia kasveja jossakin kesäisellä kukkakedolla, vaikka nyt jos halutaan se niin nähdä. Tai sitten siinä on vaan maalitahroja kankaalla. Tai molempia. Mutta se ajatus luonnon muunnellusta kuvasta on myös tässä mun mielestä niin kuin ihan keskeinen tapa. Tullaan vielä vähän lähemmäs kotimaata, tai sikäli Lappihan sopii Islannin kanssa kohtalaisen hyvin, koska paitsi juuri se, että se kasvisto, jota Linnäkin siellä kävi määrittelemässä, niin on hyvin pitkälti samaa, varsinkin jos mennään tunturi-Lappiin asti puurajan yläpuolelle, niin tietysti muuttuu maisematkin osittain hyvin samantyyppisiksi. Ja jos ajatellaan sitten tätä yhtä ongelmaa, joka liittyy nyt sitten esimerkiksi Eckertin maalauksiin, niin monelle toisesta laista taustasta tulevalla ne saattaa näyttää liian värikkäiltä. Siis kuulin itse asiassa avajaisissa joltakin taiteilijoilta tällaisia kommentteja, että ei näitä nyt oikein voi, nämä on liian värikkäitä. Että pitäisi maalata niin kuitenkin toisella tavalla. En tiedä, minkälaisilla kuran väreillä sitä ihmisen pitäisi maalata, että olisi hyvä, mutta
makuahan meillä on kullakin. Mutta kyllä se on totta niinkin, että Reidar Särestöniemen maalaukset on myös monen silmään liian räikeitä, jotenkin niin kuin voimakkaita. Et ehkä suomalaisen mentaliteettiin nyt ei pitäisi sitten olla niin kuin liian värikäs. Se ei istu sitten meille. Mutta siinä on jotakin, joka korreloi vähän tuohon Eckertin valitsemaan värimaailmaan, koska se on tietysti myös aina valinta, se ei ole pelkästään. Mutta jos ajatellaan nyt, sitten tässä on, tämä on kasviaihe, niin kun te nyt tunnistatte suopursuja siitä varmaan sanomattakin, mutta toisaalta tässä ei ole mitään pyrkimystä kuvata sitä kasviaihetta ikään kuin kasvitieteellisesti. Ja tämä muuttuu niin kuin yhdeksi samaksi se, että nähdäänkö me siellä nyt sitten porot menemässä, niin se on vähän sopimuksen varainen. Meidän pitää tietää, mikä voi olla poron merkki. Meidän pitää olla sellainen poron käsite, joka ehkä puuttuu aika monelta muulta kansakunnalta tässä maassa tai maailmassa. En välttämättä jossakin Afrikassa. Ne voisi olla jotain muuta Afrikassa, mutta että ei poroja. Eli tämä on, niin kuin, tämä on tavallaan, asiat muuttuu paitsi väriksi, myös merkeiksi, joka on ihan eri asia nyt sitten tavallaan kuin se, missä me tullaan Eckertin kanssa kuvaan mukaan. Tämä toinen esimerkki myös, tässäkin me voidaan hyväksyä, että tässä on kasviaihe, eikö totta, jonkinlainen. Mutta mitä kasveja se nyt sitten on? Et me pystytään niin kuin, nyt jos siirrytään siitä Pollockin ja Frankenthalerin niistä roiskeista ja tahroista niin kuin pari askelta tänne päin, niin me ollaan niin kuin ikään kuin kuvallisessa esittämisessä, vaikka ne keinot on itse asiassa niin kuin aika lailla samaa. Et tässäkin on hyvin paljon samaa värin valuttamista, roiskimista, erilaisia kerrostumia. Mutta tässä on tahto tehdä se merkki, esittää se ikään kuin se kasvin symbolinen paikka siellä luonnossa. Tehdä sinne horisontti ja nämä asiat, jotka tuottaa meillä siihen ikään kuin näkymään. Eli jos nyt kaiken tämän aika kaukaa ja leveästi ja laveasti kiertävän johdannon jälkeen katsotaan nyt paria Eckertin maalausta, niin me voidaan niin kuin, tai siis kuvaa, eihän me katsota maalauksia, kun me katsotaan nyt kuvia, jotka ei ihan oikein ole sama asia. Tai eikä lähelläkään. Niin tämä on nyt tietysti nyt muista, onko tämä tuolla näyttelyssä vai ei. Ei taida olla. Mutta tämä liittyy semmoiseen sarjaan, jossa on, tulee tuolta valkosta. Siellä on sellaisia maalauksia tuolla pari, jossa on tuolta valkosta. Ja mä muistan, kun mä näin nämä työt, tämän sarjan, mä olin aivan niin kuin tohkeissa, mutta hienoa, että se on toi lumiaihe tuossa. No se paljastui, että eihän se ollutkaan lunta, vaan se on semmoista vaaleaa hiekkaa, jota hän niin kuin kuvasi siinä Islannissa jotain tämmöisiä paikkoja, joissa on semmoista hyvin hienoa vaaleita hiekkaa, jossa sitten kasvi, eikä ollaan siinä rannan tuntumassa, ja se olikin setä olevina. Mulla petti siis niin kuin tämmöinen, mä tuotin niin kuin oman mielikuvani kautta jonkun toisen luennan heti siihen teokseen, joka sotki sitten sen kuvan. Mutta mehän voidaan niin kuin tästä tunnistaa niitä dürerilaisittain esitettyjä kasveja, eli sitä tarkkaa katsomista, jossa kuvataan se kasvi myös niin kuin huolellisesti. Eli ollaan siinä renessanssiajan taiteilijan luonnontieteilijän niin kuin yhteismaastossa. Mutta sitten samaan aikaan tässä on niinku sitä irtiottoa siitä tunnollisesta esittämistä. Tätä ei nyt määritelläkään oikein paikkaa tai sitä ruudukkoa tähän oikeastaan millään tavalla. Jos me siristetään silmiä tai muutettaisiin tarkennusta tuosta optiikasta, niin tämä muuttuisi niinku värikentiksi, jotka hyvin pienestä, kun se tarkkuus häviäisi tuosta, niin tämä muuttuisi vaan niinku ikään kuin erilaisiksi värikentiksi, jolla lähestytään nyt sitä mun teesiä siitä, että se abstrakti maalaus ei ole muuta kuin se luonnon muunneltu kuva. Mutta sitä merkkiä,
sitä, mitä Särestöniemi käytti sitten, niin sitähän me ei täältä löydetä, vaikka me tehtäisiin mitenkä päin. Mikään näistä ei käänny ikään kuin symboliksi tai semmoiseksi niin kuin grafiittimaiseksi merkiksi vaan. Ehkä tämä on parempi esimerkki vielä, koska tässä tulee tämä kysymys väristä, se joka niin kuin Särestöniemen kohdallakin niin tuntuu niin kuin epätodelliselta tai liioteltulta, niin tässähän se on sitä myös. Ei tuskin me nyt oletetaan, että me kävellään Islantiin, niin kuin mä näytin niitä kuvia sieltä alussa, niin ei se nyt näyttänyt värit ihan tällaiselta. Eikä se todella totta sitä olekaan. Ja silloin niin kuin mennään johonkin nyt toiseen todellisuuteen nyt kyllä jo. Eli tässä on nyt se kasvitieteellinen taso, se luonnontieteellinen taso, se tarkkuus, joka nyt tunnistetaan niistä linneen piirustuksista tai ainakin niistä painotuista versioista. Se sama, mikä Dürerin kaltaisen taiteilija, luonnontieteilijä katseesta tuttua. Mutta sitten täällä alkaa tämä kaikki muu elää omaa elämäänsä ja tulee oikeastaan nyt sitä, mikä voisi, jos ajatellaan tätä ylänurkkaa tuolta ja sitä, miten se maali alkaa käyttäytyä, niin se on sitä jatkoa sillä, mitä se Van Gogh oli tekemässä niissä omissa töissään. Eli se maalaus on maalaamista. Ja nyt nämä kukat on jo niin kuin tavallaan se tekosyy myös tehdä tämä maalaus. Eckertillähän on hirveän paljon erilaisia systematiikkoja ja käsitteellisiä rakenteita, miten mitkäkin päätyy mihinkin. Mä en mene siihen asiaan ollenkaan, mutta varsinkin tuolla näyttelyssä, jos katsotte tätä työtä, niin tässä on ihan pelottavia kohtia mun mielestä. Siis niin kuin miten se maali yhtäkkiä muuttuu semmoisi massaksi, kun sitä katsoo lähtee, niin se ei ole mikään leikin asia enää tavallaan. Et nyt siis tuntuu, että se luonnon voimat oikeasti on siellä ikään kuin se laava. Laava voisi olla myös niin kuin sieltä kuplimassa läpi jossakin hetkessä. Et joku semmoinen niin kuin vulkaanisuus kummallisella tavalla elää siellä alla. Ja tämä on niin kuin, mun mielestä semmoinen niin valtava synteesiteos, niin kuin monet nämä Eckertin isot viime vuosien työt on ollut. Ja, eli nämähän ei perustu enää nyt siihen mihinkään yhteen, että näissä joku näkymä tai että tämä olisi todellisuus, vaan tämä on jotakin niin kuin kosmista järjestystä, mutta nyt ilman sitä ruudukkoa, ilman sitä niin kuin pakotettua. Se ruudukko on piilossa, se on se linneiläinen tieto siitä, että mihin sukuun nämä kuuluu, mutta että mikä, ja kaikki muu on nyt sitten jo sitä maalaamisen vapautta. Että mun mielestä tämä, jos nyt pitäisi näistä kaikista näyttämistäni kuvista hakea tälle se läheisin, niin mä väittäisin, että se on se Pollockin työ lopulta. Mutta tämä on tietysti mun mielipiteeni. Eli se semmoinen niin kuin nopea aktivistinen maalaus, jossa se tehdään niin kuin ihmisen oman ikään kuin tanssillisen rytmin kautta. Tämä on vienyt varmasti 2 vuotta maalata tätä. Eckert ei todellakaan ole tanssija tyyppiä, sen voi luvata. Siellä se istuu ja maalaa sillä pienellä pensselillään, mutta että tässä on jotakin samaa käsitteellisesti. Tämä on luonnon muunneltu kuva. Eli ei yrityskään esittää luontoa, vaan jotakin esittää maalaamista, joka muuttuu luonnon muunnelluksi kuvaksi. Tämä oli mun viimeinen diaani. Kiitos. Hyvää kevättä ja kasvukautta.